Nyt pojat, nyt te leikitte kiltisti unelman kanssa, onko selvä? Mut kun me ei leikitä. No, miksi ette? No siksi kun me ei satuta ole mitään seksihulluja. Siis seksihullujako? Mä en oo ainakaan mikään keksihullu. Se on seksihullu eikä keksihullu senkin ääliö. Tati, mitä se seksihullu oikein tarkoittaa? No ei sinun tarvitse sitä tietää. Kyllä tarttee. Kato, jos se kerran rupee meidän kanssa Kato, se on semmonen juttu, että jos toisella on siis tissit ja toisella on... Hiljaa, Makia, nyt ei sanaakaan enää siitä aiheesta ja nyt te leikitte kiltisti unelman kanssa. Hyvä on, leikitään sitten. Okei. Kunniahan siinä menee, mut maine kyllä toisaaltaan kasvaa. Mitäs tuo tarkoitti, täti? No ei Make itsekään tiedä, mitä se tarkoittaa, kunhan toistelee isältään kuulemia älyttömyyksiä. Nyt leikkikää kiltisti. Mutsi! Mun rupes kauheasti tekee mieli keksii. Tuo mulle keksii! Se on seksi eikä keksi. Tuo mulle steksii, mut hilloa päälle! Kuulits Make, hei?